Hei vaan kaikki ihanat ja tervetuloa heinäkuun luettujen kirjojen pariin. Heinäkuun ensimmäinen kirja oli Anna-Riikka Karlssonin Rakas Eeva Kilpi, nämä juhlat jatkuvat vielä. Mä oon itse asiassa aloittanut tätä lukemaan heti silloin kun se ilmestyi ja mä sen ostin, mutta tästä tulikin vähän tämmöinen pidempi projekti. Anna-Riikka Karlsson on kustantaja, joka alkoi vierailla Eeva Kilven luona säännöllisesti ja heistä tuli erittäin läheisiä ystäviä halusin tämän tietysti kovasti lukea, koska olen kova Eeva Kilpi-fani ja halusin päästä kurkistamaan hänen elämäänsä. Tällä odotuspohjalla minulle tämän kirjan vahvuus oli tämä alkupuoli, missä Eevan kunto oli vielä parempi ja he pääsi enemmän keskustelemaan Carlsonin kanssa kaiken asioista. Kun sitten taas loppupuolella kirjaa, kun hän oli sitten jo, onko se joku palvelutalo vai koti vai mikä, hän on tämmöisessä ja vähän heikommassa kunnossa, niin silloin keskitytään enemmän tähän Carlsonin elämään ja fiiliksiin ja Eevan puolelta tulee enemmän semmoista hänen vanhoihin teksti, teksteihinsä paluuta. Oli ihan tosi vaikeeta lukea tästä Eeva Kilven heikentyneestä terveydentilasta. Aivan älyttömän sydäntä lämmittävän ihanaa oli se, miten vahvasti tässä koko aika tuotiin suomalaisten rakkautta häntä kohtaan. Tää oli vähän erilainen kuin mitä mä odotin. ja mä annoin tälle kolme ja puoli tähteä. Helmet lukuhaasteessa mä laitoin tämän kohtaan 37 kirja, joka herättää voimakkaita tunteita. Seuraavana äänikirjana mulla oli Holly Jacksonin The Reappearance of Rachel Price, jonka on äänikirjaksi lukenut Sophie Amos. Amos. siis tämän Holly Jacksonin se Good Girl's Guide to Murder, Kiltin tytön Murha jotain päivä, en mä tiedä. Kiltin tytön murhaupas, en mä tiedä mikä se on suomeksi. Ää, se on aivan mahtava, joten mun piti ehdottomasti ottaa tää kuunteluun, kun mä bongasin tän Ja siis, ootteko huomannut, että se Netflix-sarja on nyt ilmestynyt siitä edellisestä sarjasta? Se ei ollut ihan yhtä hyvä kuin se kirjasarja, mutta ihan viihdyttävä. tämän kirjan päähenkilö Bell on ollut vaan kaksivuotias, kun hänen äitinsä on kadonnut. Ää, nyt tässä kirjassa hän on 18-vuotias. Hänen perheensä on päättänyt osallistua tämmöiseen True Crime-dokumenttiin, missä sitten käsitellään tätä hänen äitinsä katoamista, paitsi että tämä dokumentti kääntyy ihan päälailleen, kun yhtäkkiä tämä äiti palaa takaisin. Tämä äiti kertoo, että häntä on pidetty jonkun miehen vankina kaikki nämä vuodet, mutta Bell haistaa palaneen käryä tässä äidin tarinassa. Ja alkaa selvittää tätä tapausta itse. Tämä oli mun mielestä just hyvä tämmöinen teinitrilleri hyvillä juonenkäänteillä. Ja tykkäsin, annoin tälle neljä tähteä ja voin suositella etenkin niille, jotka on tykännyt siitä edellisestä sarjasta. Tän laitoin helmet kohtaan 49. Kirja on julkaistu vuonna 2024. Sitten luin Bernhard Schlinkin Jäähyväisvärit, jonka on suomentanut Oili Suominen. Tämä oli nyt kirjapari ää, sille saman kirjailijan lukijalle, jonka on myös suomentanut Oili Suominen. Eli tämä menee kohtaan 48, kaksi kirjaa, jotka on kääntänyt sama kääntäjä. Siis mä tykkään lukijasta ihan sika paljon, niin mä halusin sen takia kokeilla tätä. Tässä on novelleja, ja musta tuntuu, että mä unohdin nämä novellit niinku välittömästi tämän jälkeen. Tai siis mulla ei ole enää mitään muistikuvaa näistä novelleista. Joten kerronpa täältä, että jäähyväisvärien yhdeksän novellia. Ovat perheiden, parisuhteiden ja yksilöiden draamaa. Kirjailija pohtii, millaista on kohdata vuosien jälkeen nuoruuden rakkautensa, taakse jättämänsä manipuloiva ystävä tai itse tekemänsä petos tai löytää uusi onni. Miten voi keksiä vapauttavia näkökulmia menneisyyteen ja milloin on oikea aika sanoa hyvästit. Enää nyt ollut mitenkään hirveä huonoja, mutta ei kyllä erittäin mieleenpainuvia. Mm, äh. Annoin tälle kolme tähte. Sitten vuorossa oli Eeva Kilven kesä- ja keski-ikäinen nainen, jonka taisin viime kesänä ostaa vammalasta vanhan kirjallisuuden päiviltä. Ja tää oli mun X Summer Book Bucket listillä tänä kesänä. Mä en kirjaa ostaessani niin yhtään tajunnut, että tämähän on novellikokoelma. Ai, tässä oli kivan vaihtelevia novelleja ja musta niinku hauska juttu tässä oli se, että täällä on Tamara niin kuin alkuperäisessä versiossaan. Eli siis Tamara on Eeva-kilven semmoinen kohukirja vuosikymmenien takaa. Ja mä luin sen tuossa joku aika sitten, mä en oikein tykännyt siitä. Se oli <laughs> mulle niin Eeva-kilven semmoinen pettymyskirja. Se ei ollut mua varten. Niin se on alun perin ollut novelli. Ja se novelli löytyy tästä. Ja mä tykkäsin siitä novelliversiosta vähän enemmän. Tai oli kivan ohut. Ja tässä oli kivaa Eeva-kilven kerrontaa. Annoin tälle kolme ja puoli tähteä. Sitten vuorossa ää, tämän vuoden yksi kohokohdista Solvei Ballen tilavuuden laskemisesta sarjan ensimmäinen osa. Tämä siis lunasti kaikki mun odotukset, mitä mulla oli. Tämä oli aivan huippu. Mä annoin tälle neljä ja puoli tähteä. Mä en tiedä, mistä se puolikas tähti jäi uupumaan. Tälle jälkikäteen tuntuu, että ehkä tämä oli viiden tähden kirja. Tässä on tämmöinen antiikkikirjakauppias Tara. Ja hän jää jumiin yhteen päivään, ja se on niinkin ankea kuin marraskuun 18. päivä. Hän on Pariisissa, muistaakseni, silloin kun hän tämä tapahtuu. Ja pari ekaa 18. päivää hän viettää siellä Pariisissa, Pariisissa, kunnes hän päätyy palaamaan kotiin, missä hän joutuu joka ikinen päivä selittämään tämän asian uudelleen miehelleen, koska mies ei tiedä, että nyt ollaan jumissa koska se on vaan yksin tämä Tara, joka niinku tietää, että eilenkin oli 18. päivä. Ja he sitten yrittää sitä selvittää, että miten tämä asia voitaisiin niinku korjata. Ja sitten sitä päivää vaan eletään ja eletään ja eletään. Tykkäsin todella paljon tästä kirjoitustyylistä. Tää oli kivan lyhyt. Tää oli jotenkin, en mä tiedä, tykkäsin ihan todella paljon. Ja ää, nyt on ihan just ilmestynyt se toinen osa suomeksi. Ja mä en vielä tiedä, että lukisinko mä sen e-kirjana, kuuntelisinks mä sen äänikirjana, odottelisinko kirjastovarausta, en tiedä. Mä en tiedä, että oliks tää niinku sit se, että kun tässä oli vähän semmoista 51 First Dates elokuva vipaa, miten se joutu joka päivä sille miehelleen selittämään uudestaan ja uudestaan, mitä on tapahtunut. Et sen takia mä tykkäsin tästä, koska 50 First Dates on yksi mun lempileffoja. Sijoitin tämän kirjan kohtaan 32 kirjan kirjoitettu alun perin kielellä, jolla on korkeintaan 10 miljoonaa puhujaa. Musta on surkuhupaisaa, miten mä oon samassa kuukaudessa lukenut yhden vuoden parhaista kirjoista ja kuunnellut yhden vuoden huonoimmista kirjoista. Kuuntelin CJ Tudorin Saaroksissa, jonka on suomentanut Seppo Raudaskoski ja lukenut äänikirjaksi Satu Paavola. Tämä oli niin ärsyttävän huono, että mä en tiedä, miksi mä niin kuin, kuuntelin tämän loppuun. Ja mä tiedä. Eh. Tämä oli ehkä nyt tämän Helmet-lukuhaasteen takia. Tässä ollaan jumissa kolmessa eri paikassa. Hänä ja kumppanit on jumissa tieltä suistuneessa bussissa. Ja Meg ja kumppanit on jumissa semmoisessa köysiratavaunussa, joka on jäänyt sinne keskelle köysirataa roikkumaan ilmaan. Ja sitten Carter ja muut on jumissa semmoisessa syrjäisessä mökissä, missä on vapaana ilmeisesti tämmöinen kirvesmurhaaja. Ja muutenkin on kaikkia dramaattisia juttuja. Ja siis täällä taustalla jyllää koko ajan tämmöinen Maailman vallannut tauti, johon kaikki on sairastunut ja yritetään päästä siitä pakoon ja keksiä rokotteita sun muuta. Sitten siihen sairastuneet ihmiset kuolee tai muuttuu semmosiksi viheltäjiksi, joka vaikuttaa vähän semmoisilta zombityyppisiltä ihmisiltä. Siis Tudorilta niin se ei-huono kirja on ollut Ne muut, mille mä oon antanut neljä tähteä. Mutta tää oli nyt niin huono, että mä en ehkä oo antamassa sille enää uusia mahdollisuuksia. Yksi asia, mikä mua häiritsi, niin en tiedä minkä takia. Siellä oli joku Karen-niminen hahmo. Niin melkein joka kerta, kun mainittiin Karen, niin piti sanoa, että Karen C-kirjaimella. Mä en tiedä, minkä takia se oli tärkeä mainita. sitten se oli ihan super paljon semmoista niin kuin lukijan liikaa auttamista. Tai että totta kai tulla, voi tulla jännäristä semmoisia fiiliksiä, että ahaa, että olikohan tää nyt joku tärkeä juttu et että voit painaa sen mieleen. Tai sit sä et ole mieleen sitä, sä et ole huomannut sitä. Ja sit kun sä luet ja selviää asioita, niin sit sä oot silleen, aa, mun olisi pitänyt hoksata se tosta. Tässä kirjassa on varmistettu se, että varmasti hoksaat kaiken. Koska joka kerta, kun tulee jossain keskustelussa tai tapahtumassa joku semmonen tärkeä näihin mysteereihin liittyvä asia, infopätkä, niin sitten se hahmo on silleen, Oo, tämä vaikuttaa asialta, mikä minun kannattaisi nyt tietää ja muistaa ja bla bla bla. Sellainen niin talutetaan sitä lukijaa kädestä pitäen, että kerään nyt nämä vihjeet tästä, niin päästään yhdessä tuonne loppuun. Ja sitten tietysti kirsikkana kakun päällä oli vielä läskifobia. Alkuun musta tuntui, että no ei ehkä, että mä nyt vaan oon liian herkkänä. Mut sit kun se lihava ihminen koko aika teki enemmän ja enemmän semmoisia asioita, että no tämmösiä ne läskit nyt on, niin meni ihan totaali hermo. Positiivinen asia tässä on se, että kohta 41 kirjassa syntyy lapsi. En olisi uskonut, että tässä syntyy lapsi, kun ollaan jumissa näissä eri paikoissa. Ja loogisin, se olisi ollut tapahtuva siellä mökillä, jossa he on jo asunut jo pitkän aikaa. Mutta ei. Annan nyt spoilerivaroituksen. Siellä kuulkaa. Tehtiin semmoinen spontaani keisarileikkaus siellä kaatuneessa bussissa. Tässä oli mun heinäkuun kirjat. Oliks näissä jotain sulle tuttua ja mitä sä luit heinäkuussa? Kiitos kun katsoit videon. Nähdään taas ensi kerralla. Moikka!